vaan. Video. Crazy some more. Onks mitään biisiä laittaa? Ai, joku Laita joku hyvä biisi. Pistetään tulemaan. Joo, minkä biisi se on? Mitäs Elena tykkää kuunnella? No, Ai mitä vaan? mitä vaan. Joo. Yöllä. Ai. Oi. Conscious smuggling, ei tällä. Tää on vähän liian. Pistetään joku hyvä biisi. Pitäisikö yrittää vähän sille leijana heittää vaan sit sille? No kyllä varmaan kannattaa. Eikö se ole jännitä niinku yhtään? No ei vittu jännitä. Noniin. Get in front here. Ei laiteta mitään biisiä, se laitetaan editissä sitten jälkikäteen. Nyt sitten vaan meet sit. And then fellows, let's go! Ai, mamma mia. Ai. Ja miten sitten takaisin hän voi päästä? Se menee rappuseen portaan. Ai joo. Helppo kuin heinänteko. No joo, ei tarvitse ui niin paljon. Ei tarvii. Toi oli jotenkin liian helpon näköinen. Kyllä. Pitää vetää niinku paljon pahempi. Vai mitä? Vai mitä Elena? No. Pitää heittää uusittain. En mä tiedä.